Tulee koko heitä. Mä kusin savu. Mä laitan sen. Mä kusin porta. Vittu, mä en pitää vettä B. Entäs mä menen rampin vesään nyt siksi, voiko tää toimia? Mä lähiin tänne. No, vitu paha jos. Lähitkö säkin tänne? Ois nyt 5 sekkaa. Ei, mä menen. Tinkun. Aukesko? Joo, aukesko. Vittu, mikä 5 päätä. Ei ollut 5 päätä, mutta tässä kuuta. Oliko nää nätti pihaat? Huhhuh. Saku se yks tykkää putkia. Vettun. Ette soitti. Jäi. Eväni pakkas. Mä ollaan Donatesissa voi kyllä olla. Savui. Ei oo kovaroi. Okei, me otan nyt vaan yleensä kans. Temppeliä Donates. Temppeliä Donates. Temppeliä. Donates on tuonna. Onko varma? No se on on. Siis joo, mä sanon sit Donatesista kolmesta ja sit mä kuulin koko ajan, vaan voi olla Donates. Ehkä Donates. Voi se olla sillä, voi olla että ei oo. Kommia. Tuota tuolla avi. Nice. Vitu nättiä sen tulee avi kyllä. Mä en tiedä kuka heittää ton valoa. Heittikö toi ite, että on vihuta. Tiimi on ihan valoa, se on se kuva. Bolt, come siipi, siipi. On sillä paskakaali, tää keltainen kuolee, jos ne käy. Banaani. Ai, mitä vittu? Mä haluun, että molemmat on ihan se, että... Oh. Joo. Mikä vittu tuo oli? Me ei aika paljon valoja. Meillä on banaani. Vähänä. Miten se ei vittu? Joo, taitu. Saku painaa. Pika autolla.